hyvää kaikille. Tällainen pikka video tai mutta siis tällainen pieni aseen fiksausvideo tähän väliin. Ja mulla on tässä tällainen Savagen pienoiskivääri. Mikä on huono käyntinen ja joskus sitä pähkäilee, että mikä ihme siinä on, kun se niinku niin saatana huonosti käypi. Katsotaan, saadaan mä tää tähän. Ja tässä on niinku sitten syy. Eli se piippu ottaa kiinni tähän tukkiin. Ja nyt mulla olisi tarkoitus sitten vähän avartaa tuota tukkia. Mitä se ei nyt suurta vahinkoa käy sitten, jos toi epäonnistuu, toi mun avaruushomma. Oli suunnitteilla ostaa Poitsin tukki tosiaan tohon jossain kohtaa, mutta se nyt on vielä vähän vaiheessa. Mutta jos tää nyt ei onnistu, tää tukin avartaminen tässä hommassa, niin sit se ei onnistu ja sit ostetaan se Poitsin tukki. Meinaan nyt tohon vähän tussilla piirretään jälkeä ja sitten Dremelillä sitä hieman avartaa niin tosta periaatteessa alkaa piippu, niin sitten ehkä vähän siitä tänne taaksepäin niin Dremelillä tätä kourua avartaa. Tää on aika järeen oloinen tää tukki silleen, että siinä on kyllä varaa niinku sitä, että se vahvuus ei siinä kärsi, vaikka sitä niinku lievästi siitä kuvertaa lisää, niin kokeillaan, miten me saadaan tää tuhottua, vai onnistuisiko se mitenkään. No niin, tässä on sitten työkaluja, millä homma tehdään ja otetaan vaikka toi tosta. Se on nyt vähän heikko. Tehdään se tuon valkoisen verran pois ja sitten kun sais sen vielä tosta niinku syvyyttäkin sitten saman verran. Mutta Poitsin tukki oli tähän suunnitteella, mutta tää on niin vähän käytössä ollut tää ase, että no ehkä just sen takia, kutenkaan ei oikein mihinkään osunut, niin
sit se on jäänyt sen tukkikin hommaamatta, kun tää on vähän jotenkin ollut nyt sitten toisarvoinen. Tää näin tästä. Veikkä. Se leveys olisi niin kuin suhtkot suorat pinnatkin tuli. Sitten koitetaan vielä vähän syventää tuota kouruun ja tuota syvennetään kouruun ja sitten me käydään vielä hiomapaperin kanssa tuo pohja tasaiseksi, että siihen ei jää ihan helvetisti epätasaisuuksia. Noi. Muutama pieni stiflu tuohon nyt tuli, mut mulla on tuossa tuollaista öljyä, mikä sen ehkä meistää siihen, että se ei ole nyt tarkoitus, että tässä on nyt vaan tarkoitus, että tää kelluu, tää piippu tässä. Noin, pienen palan hiomapaperi löysin, 120, se voisi olla vähän vaikka hienompaa kiinni, mutta vedetään nyt tällä ja muutama pieni tremelin karkausjälki siinä on, mutta
Ja muutenkaan, tuosta on vähän niin kuin halki toi tukki, mutta se ei ole mun mielestä mitenkään niin kuin läpihalki, että siinä on tuollaan viilto, mutta se ei tajua mitään merkata. Tämä öljy on jotain mitä liian? Sherelli ja clear väri. Tää on ikivanha pullo. Tää on joskus kun mä oon ostanut ton ekan haulikkoni, niin mä ostin tän pullon silloin samalla. Paikka oli öljyt, että jos me laitetaan se. Noin. Se meni just niin kuin piti. Vittu. Siinä on öljyt sitten johonkin. Täytyykin öljytellä. Puutukki muitakin nyt sitten, kun tuossa on nyt öljy. Muutamat pienet stiflut tuohon nyt tuli, mut ei mennä mitään. Pitäisikö siihen nyt jo laittaa tää korkki kiinni? Niin parsi. Ehkä tähän ei tarvi poitsin tukkia enää tilatakaan, että jos tämä käynti korjaantuu tällä, niin tämähän on tosi hyvä juttu. Mun mielestä se ei ollut ihan hirveän huono tämä laukaisukaan, että niin kuin se vaan veteli se, ne laukaukset, iskemät veteli niin kuin tosi tosi pahasti niin kuin pitkin poikin, että vaikka niin kuin pienoiskiväärin piippu ei ihan helvetisti kuumene ammuttaessa, mutta kyllä se sen verran, kun se ottaa kiinni tänne piippu tänne tukkiin, niin se niin kuin ei sitä siedä. Mutta nyt se liukuu hyvin toi tonne ja tilaa. Katsotaan vielä sit laukaisu, minkälainen tässä oli. Tää on kans tosiaan niin ensimmäisiä omistamiani. No, safety. Ensimmäisiä omistamiani aseita. Haulikko ja pienoiskivääri tietenkin tuli silloin ostettua. Ja jostain syystä nyt sitten
Savaken Mark 2 ja kanadalainen ase näköjään. 02 vuosimallia näin. Tässä on hyvä laukaisu, ei ole mitään vikaa. Todella hyvä laukaisu. Joo. Toivottavasti se nyt tolla konstilla sitten tuli kuntoon. Sääli on jos se niin kuin menee hukkaan se. Hukkaperi. Mutta sellainen ja semmonen piakkari. Ja nythän sitä pitää mennä sitten jossain vaiheessa kokeilemaan ja vähän testaamaan, että minne se menee. No, löysin siihen vielä työstökeskuksen vaimentimen päähän. Nikko Stirlingin joku alkaenmalli kiikari, Night Eateri. Varmaan ihan hyvä. Hyvä, siihen sattuu hyvin tyyli ja Kiinan tuotantoa sitten renkaat ja kisko. Pikatinnykisko. Sellainen paketti siitä nyt sitten tuli. No juu. Nyt kun on tukkia kovereltu ja fiksattu piakkarista, niin pitää sitä vähän testaa, että miten se pelittää. Minä vein äsken taulut tonne penkalle ja ammutaan muutamilla paukuilla. Katsotaan mitä kaikkia mulla täällä on mukana. Sonicki on ainakin ja CC Mini Magnumi niitä Remingtonin Subsonicki reikäpäätä sekä taitaa olla Winchesterin Subsonicki tässä askissa nämä loput. Elikkä nyt laitetaan sitten, ammutaan tai katsotaan tuosta piipun läpi toi kohistusraasti tonne jonkin kiintopisteeseen. Piippu ja ristikko samaa reikää, niin kyllä se pitäisi mennä. Me on tässä 75 metrillä ja se on mun mielestä tälle LR:lle ihan riittävän haastava matka. Ja tässä nyt vähän tuulee, mutta ei kai se haittaa mitään. Mulla on tässä vähän isompaakin kaliperia mukana, 375 Hollanded Holland, ja mä teen siihen latauksia tossa ja niitä me ammun kohta sitten ja siitä tulee sitten erillinen video, eli pysyhän kanavalla, katselen sen video sitten kun sen sieltä ulos tulee ja näin poispäin. Laitetaan se nyt vähäksi aikaa tohon sivuun ja ammutaan tällä pienoiskiväärillä. 6, 7, 8, 9, 10 menee näköjään savaken lippaaseen.
aika nopealla tahilla varmaan nää tonne ja tota, silleen, että se lämpiäisi tuo piippu tossa ja kohdistustaulu, joo, keskellä ammuin ja katsotaan mistä ne löytyy. No no, mitäs nyt kävi? Mitähän nyt kävi? Nyt täytyy ihan tutkia vähän. Vaimentaja näyttää hyvältä. Piippu on erittäin likainen. Niin kuin nää tuppaa likaantumaan. Se niin kuin poksahti tuohon eteen toi. Ei mä nyt säikähätä siitä. Laitetaan vielä toi. Laitetaan tästä suojalasit päähän. Äsken tuntui, että se vähän niinku putsauttelee jostain välistä tuota ruutikaasua ja niinku väärästä paikasta, että se ei niinku syttynyt tuo ruuti. Että höysytkin on kyllä sen näköiset, että ei oikein vakuuta. Tammutaan noit CC-itä 10. No, 10 paukkuu. Levis toi, kiitos. Ei vittu, nää on kauheita vehkeitä. Mitähän se äsken teki? Näitä luskalla ei sampuu enää, saatana. Höyryä ja höyryä. No siellä piippusi niinku väylä auki vielä, mutta... Eiköhän tää testiammunta ollut tässä. No joo, sellainen video tällä kertaa ja eipä mulla muuta tähän hätään, niin nähdään taas seuraavassa videossa. Morjes!